11.5.2014 ilta. Se on verkko haettu pois. Se on tuolla. Kaksi pikkusta haukia siitä tuli. Eikä mitään muut. Olisi voinut tietenkin vähän reilumminkin tulla, mutta se oli tosiaan tuolla sulareunassa. Ja yllättävän paljon tämä on yhden päivän aikana sulanut. Nyt on tämmönen niinku aurinko paistaa. Se alkoi tässä iltapäivästä paistamaan. Aamupäivä oli semmonen aika synkkä, pilvinen, vähän jopa viileä. Niin se on tosiaan tuolla perällä päin, niin se on saanut tuon sulamahan jonkun verran. Jos ei olisi huomenna työpäivää, olisin vienyt verkon tuonne perälle. Nyt sinne pääsisi. Se on just tämä hankalaa, kun pitää näiden muiden menoja sumplia, niin ei voi jättää pyytöjä vettä. Kun ei taas sitten voi tehdä sillä aikana, että kävisi vasta tiistaina kokemassa. Se on liian pitkä aika. Kala kuolee verkkoon, niin on vuorokauden sen jälkeen syömäkelevottomia. Katiska on tuossa aivan rannassa, siellä ei ollut ketään. Toki se nyt sitten huomasi, että sen katiskan olisi voinut viedä tuon perhana, kun en tajunnut. Jaksaiskohan sitä lähteä viemään? En tiedä. Ehkä jaksan, ehkä en. Joo. Siinäpä se ensimmäinen pyytöpäivä, oikea pyytöpäivä, ja ei mitään hirvittävää kalantuloa, mutta se on joskus näin keväämällä tätä. Toivon, että jossakin vaiheessa alkaisi tulemaan.